Oikein hyvää huomenta. Tervetuloa mukaan mun tiistaipäivään. Ei mua pelota mikään muuta säkä se, että onkohan tuo jäässä tuomaan. Luiskahtaako nää tikkaat tästä pois. Viskasi, miten käy. Täällä. Nyt kun mä saan nämä vaan alas. Kumpihan ei oo hämähäkkiä. Kumpikohan näistä nyt on se isompi? Se on varmaan tuo sininen. Lähdetään sillä isommalla tonne. Ja tälläkin. Ei oteta tätä. Tää voi olla tässä pihalla. Tää on niin pieni, että äiti on hankala tällä. Nyt on ensimmäinen kasattu. Sä voit kokeilla. Kokeilupa potkuttaa tuolla, niin äitikään hokee se isomman vielä. Eikö äiti tuon tarvi ruuata? Tämäkin pitää olla. Miksi? Missä se muoviveitseli on? Mä laitoin sen tähän maahan. Alma on ottanut. No niin, lähdetäänpä testaamaan, miten potkuttelee. Aivan täydellinen kelkkakeli. Kerrankin voisi sanoa, että niin omasta puolesta nyt, että onneksi ei ole hiekotettu toki kävelijöille ja pyöräilijöille. Tämä ei ole ehkä ihanteellinen, mutta näin niin kelkkaillessa niin kiva, kun on jäätä. Kato ihan itsestään luista. Sitten on keppitauko. Minkäs kepin sä löysit? Näytä. No niin. Että. Olipa mukava käydä kelkkailemassa ja kierrettiin vähän pitemmästi, mitä oli alun perin tarkoitus, mutta kun oli niin hyvä kelkkailukeli. Paikkapaikoin oli kyllä tiet vähän sulanut, mutta kyllä sieltä reunasta pääsi menemään. Mä aloin tekemään lounasta sitten, kun tultiin sisälle, ja tää tonnikalapasta uunissa on, niin kuin tästä on tullut yksi semmonen meidän vakio arkiruoka. Jos ei keksi mitään, mitä tekisi, niin sittenhän tätä, tää maistuu kaikille. Tää on perushyvä, mutta tässäkin kun laittaa pizzamaustetta, niin sillä pizzamausteella on kyllä väliä, mitä se on. Nimittäin nyt meillä on jotain, onko se joku ekstra pizzamauste, ja se maistuu ihan eriltä kuin sit se toinen. Niin täytyy ostaa sitä, mikähän on se joku Meiran pizzamauste. Et mausteella on väliä, mutta tää on kyllä semmonen perushyvä, maistuu kaikille ruoka. Nyt on päivässä käynnissä semmonen hetki, kun täytyy tehdä tietoinen valinta siitä, että haluaa kääntää päivän kulun positiivisempaan suuntaan. Mua ärsyttää tällä hetkellä ihan hulluna ja mulla menee jotenkin niin jäseniä, mä oon lamaannut jotenkin ihan täysin tämmöisistä ja mä en siellä on aivan mahtava upea ilma, siellä paistaa aurinko, siis just, no ette te nähdä edes mitään, just tiedätkö semmonen, että nyt Rasse lähti, iskä kävi äsken hakemassa Rasmuksen mun vanhemmille yökylään. Äiti laittoi eilen viestiä, että haluaisiko Rasmus tulla tänään yökylään, ja no halusi tietenkin mennä. Nyt mä voisin tehdä ihan mitä vaan, niin sen sijaan mä räihin täällä ja mä musta tuntuu, että mä oon ihan lamaantunut. Siis YouTubella on ollut tänään jotain maailmanlaajuisia ongelmia, ja nyt kun mä julkaisin ton mun uusimman videon, niin yleensä mun videot saa aina sen tietyn katselukertamäärän ekaan puoleen tuntiin ja ekaan tuntiin. Ja mä pystyn aika lailla odottamaan, että miten se video tulee menestymään. Ja nyt kun mä menin katsoa, että no mennään katsoa, että miten uusi video ja että onko tullut kommentteja ja onko kaikki ok. Niin mä sanoin, että what? Murto-osan näyttökertoja, mitä yleensä mä saan, niin oli nyt vasta tullut. Ja siis se on mulle ihan fine, jos oikeesti se video ei menesty ja te ette halua katsoa jotain videota, niin se on ihan fine. Mutta kun toi oli siis yli puolet vähemmän näyttökertoja, mitä yleensä mun
ees surkeimmat videot saa. Ja sit mä rupesin googlettaa, niin YouTube on jotenkin rikki. Mua härsyttää. Kello on jo, katsotaan mitä se on, käynnisty. Ai niin, pitää käydä tankkaamassa. 23 kilsaa jäljellä dieseliä. Kello on 4:15 ja tiedättekö siis, tää on kyllä uskomatonta. Nyt kun Rasmus ei ole kotona, niin voisi tehdä ihan mitä vaan. Siis ihan mitä vaan. Nella lähti kaverinkaan, Kiia touhaa omiansa. Kukaan ei tällä hetkellä kaipaa minua, kaipaa meitä Petrin kanssa. Niin mulla iski vähän semmonen, tiedättekö, semmonen niinku tuska, tekemisen tuska tossa, että ei oikein niinku keksinyt mitään tekemistä, niin me lähdetään kuntosalille. Mennään tankin kautta ja lähdetään treenaamaan. Petri tossa ehdotti, että olisiko se niinku tuplatreffipäivä, eli kuntosalille ja Prisma. Mut kävi kyllä myös mielessä semmonenkin, että nyt kun oikeesti kukaan ei kaipaa, niin nythän periaatteessa vois vaan maata ja katsoa elokuvia vaikka koko illan, jos pystyisi siihen. Et kattois koko illan. Noniin, nyt mennään. Hyvä, kun ajettiin tänne koko ajan Petrille. Kuva! Kato! Voi itse kun nätti aurinko, ota tosta filmi. Oli taas niin paljon muita treenaajia, että tässä kaikki mitä filmasin, mutta oli hyvä treeni. Yes, siis niin hyvä fiilis taas. Salilla käyty, Prismassa käyty, mentiin suoraan salilta, ihana tälle oikein hehkeen näköisenä ja otin itselleni tämmösen. Nyt ajetaan hakee Nella ja kaveri kotiin. Mä laitoin saunan päälle ja justiin sanoin tuossa Petrille, että vähän niinku semmonen olo, että periaatteessa niinku semmonen olo, että nyt pitäisi tehdä jotain, kun Rasmus ei ole kotona, että on tavallaan vapaa tekemään mitä lystää, mutta sitten toisaalta on semmonen olo, että nyt kun on kerrankin mahdollisuus vaan olla, niin tekisi mieli vaan olla. Mutta noin niinku sisällön kannalta teille, niin tää mun oleminen ei ole kovin nyt niinku inspiroivaa, mutta mä nyt tulin tänne sohvan nurkkaan, pistin saunan päälle ja oottelen, että sauna lämpenee ja ajattelin ihan vaan nyt olla. Oikein hyvää huomenta. Oi että, tekipä hyvää eilen pitäytyä siinä omassa päätöksessä ja no hei Jalma, hei. Ja vaan olla. Mä meinasin illalla, että mä alan siinä touhaamaan. Ois ollut vaikka mitään tekemistä, mutta onneksi en tehnyt yhtään mitään. Nimittäin nyt on sitä semmonen olo, että tekee mieli nousta ylös ja alkaa hommi. Kello on siis vähän yli... No hei, joo, no niin, ai, sulla on terävittynyt. Kello on siis vähän yli 7 ja nyt olisin saanut nukkua niin pitkään kuin nukuttaa, mutta sisäinen kello herätti. Kyllä mä taas niinku tossa tavallaan nyt toi eilinen, niin muistutti sen, että välillä on ihan ok vaan olla ja ladata akkuja, mutta ei tää nyt niinku sisällön kannalta teille ollut mitenkään parasta matskua. Jos ei lapsi kaipaa, niin koira kaipaa. Oi, että voiko mä nukkunut hyvin. Aamupalaa syöty ja söin sen perinteiseen tapaan sängyssä, kuten meillä on Rasmuksen kanssa ollut nyt pahana tapana tehdä. Ja kyllä tuossa niinku pari sekunnia ajan, kun mä kannoin sitä omaa kahvia ja kananmunaa voileipiä tuonne sänkyyn. Ja sit mä muistin sen, että ai niin joo, Rasse ei olekaan kotona, kun yleensä me syödään yhdessä sängyssä. Niin parin sekunnin ajan tuli semmonen, että se ei olekaan täällä. Mut valehtelisin, jos väittäisin, että mä en nauttinut, kun sai yksin ihan rauhassa syödä. Onhan tää nyt ollut ihana aamu, kun siis tytöt nukkuu vielä ja on saanut niinku ihan rauhassa touhuta omiaan. Olen nauttinut, mutta ihana taas, kun Rasse tulee kotiin. Mä ajattelin, että mä pistän tasavälisen nyt ihteni valmiiksi, kun mä en tiedä milloin iskä tuo Rasmuksen, niin on sitten valmiina, kun Rasse tulee kotiin ja nyt menen jatkaan editointia.
Joo, kuten mä tuossa videolla jo pari kertaa sanoin, niin tää nyt ei ollut teille mitenkään maailman inspiroivin video, eikä silleen niin kuin tässä nyt ei ihan hirveästi ollut teille yhtään mitään, mutta tämmöistä se on välillä. Ja ehkäpä ihan hyvä teidänkin nähdäkö yleensä mun videot on, tai yleensä, mutta monesti ne on semmoista, että mä touhua ja teen niin kuin mä teinkin, mutta kyllä mullakin on tämmöisiä päiviä, kun ei vaan lähe. Mutta mulla se on vähän silleen niin just, että mä niin tosi herkästi turhaudun siitä tekemättömyydestä, kun mä tykkään tehdä, mä tykkään touhuta, niin ja sit kun mulle tulee se turhautuminen ja se semmonen, tiedättekö, semmonen olo, semmonen niinkö, mä en oikein osaa selittää, niin sit mun on tosi vaikea päästä sen olon yli ja muuttaa niinkö sen päivän suuntaa taas parempaa. Mutta eilen se kyllä sitten onneksi onnistui ja onneksi lähdettiin salille heti siinä tai siinä iltapäivästä, niin sit oli tosi ihana. Sitten tavallaan loppuilla mä pystyin vaan olla, kun oli päässyt vähän purkaa sitä energiaa ja patoutumaan siitä päivästä. Ja, no joo, liirum laarum, kiitos todella paljon kun katsoit tämän vlogin. Ja mä lähden nyt tekemään töitä tietokoneelle ja sitten odottaa, että Rasmus tulee kotiin. Me nähdään huomenna. Oikein mukavaa päivää sulle.